Sari Rosnell, Kuukausilehti. Laitoinkin sulle aiemmin mailia siitä repparista. Mut mitä sä täällä? Mä oon töissä. Mä odotan, että mun päämies tulee just. Meet sä saliin? Eikä toimitusjohtajalla ole kädet täynnä? Tuolta toi mun päämies tuleekin. Oikein mukavaa päivää sulle. Sattuuko tää? Ensihoitaja väänsi sen paikalle puistossa. Ei ollut kiva. Uskon, että ei ollut. Miten se kuski? Kai poliisit on paikalla. Miten niin? Sä oot tahallaan meidän päälle. Oot sä varma? Kännissä se ainakin oli. Mä kuulin, kun se sössötti jotain. Jos mä tuun mukaan. Se... Lupaan pitää silmiä kiinni viimeisen matkan. Mä käyn sanoo Fafalle, että me mennään ulos. Hei, soita lisää. Mulle tuli tosta mieleen sellainen lapsuuden laulu, sellainen kynälaulu. Muistaaksä sille, että missä on kynä, niin ne olivat pöydällä. Sit! Peter, it doesn't suit you being this dramatic. Swinehund! Oh, Peter. I'm sorry, my love. My little ostomy back. You know that I despise when you do this to yourself. Crawling, brainless. We can't have that, Peter. We just can't. Eikö tämä ole vakuutuspetos? Lääkäriltä arvion pyytäminen. Noin. Ja paniikkiperäinen trauma selkeästi on. Onks varma, että mä en tunne sua? Joo, ei me. Oliko sä viime kesänä rakentamassa puutarhasiltaa mun piassa sen läsken kanssa? Ei, en. Mikä sun nimi on? Missä se punainen laatikko on? Enkö mä sanonut sulle, että sä otat sen punaisen laatikon sieltä mukaan? Aina sama homma sun kanssa. Me joudutaan komentaa joka välissä, eikä mitään tapahdu. Anteeksi, äiti. Se mitä Iida sanoi niin... Äiti, anna olla. Ymmärräthän sä, että se ei ole totta. Onpas. Kyllä mä tiedän, että mä oon vaan vaivaksi. Etkä ole. Päinvastoin. Susta on ihan valtavan paljon iloa meille kaikille. Muistaaksä, mitä sä opetit väreistä? Muistan. Kuule, mä en usko, että Kuipuluskin näkee, että onko mulla huppu kiinni vai auki.